Hyvää päivää. Nyt olisi tässä tällainen juoma. Patteri Cisle. Tämän pitäisi maistua mansikalle ja mintulle. Ja tämä on sokeriton energiajuoma. Kerkäsi jo tölökin aukasta ja sitten vasta muistetaan, niin minun piti video tehdä. No, otetaan tuoksua. Millä etäisesti mansikka tuossa tuoksussa tuoksehtaa? Jotenkin semmonen ihan raikas tuoksu. Minttua tästä ei kyllä yhtään tule läpi. No ei kun makua. Joo, tää on ihan hyvä. Ensin tulee tuo mansikanmaku ja sitten jälkimaassa tulee tuo minttu. Joo. Oikein raikas juoma, vaikka onkin sokeriton. Paljonkohan tuo maksoi siellä Päivärannan City Marketilla? Olisiko ollut jotain 3 euroa 9 senttiä ehkä? En tarkalleen muista. Niin tää limited editioni. Todella herkullinen. Kyllä minä ihan tälle 5/5 annan tälle Patteri Cislelle. Suosittelen. Joo, eipä tässä muuta, niin palaillaan taas seuraavalla videolla.